Kautta historian ovat suurmiehet tavoitelleet maailman herruutta. Yksi toisensa jälkeen he ovat epäonnistuneet. Kunnes... Kaisari Berg on täällä! Me teemme tästä maailmasta paremman paikan. Ehdottamainen toiminta on ensimmäisen direktiivin vastaista. Me varmistetaan peliton syntyminen. Keinolla millä hyvänsä. Vallanpitäjät ovat voimattomia tulevaisuuden teknologian edessä. Ja uusi maailmanjärjestys astuu voimaan. Taktisesta puuttuu edelleen tuoli. Tehotaso 96,3%. Täyskierautuminen! Nyt! Edessä on uskalias matka. Otaksun, että olemme tulleet jonkinlaiseen oman maailmamme peiliulottuvuuteen. Täällä kapteeni Sheripai, Babel 13. Täällä keisari Pirk, peiliton ylijohtaja. Voisitte vaikka tuoda miehistönne lomailemaan hetkeksi. Mutta keisarilla on muuta mielessä. Muinaiset ennustukset käyvät toteen. Suuri pimeys tulee. Ja me kaikki kuolemme. Kun rauhan keinot on käytetty. Maan sotalain pykälä 42 perusteella tuomitsen teidät kuolemaan rikoksistanne ihmiskuntaa vastaan. On aika lämmittää tuikkupankit. Amigoluokan hävittäjät ovat saavuttaneet optimaalisen tulitusetäisyyden. Tulikantava saavutettu! Onks jotain sanottavaa ennen kuin me räimitään teidän palasiksi? Potkitaan nuo paskiaiset pois tästä galaksista! Tulta! Ja minä aion täyttää velvollisuuteni maata kohtaan! Vaadetaan se! Pirkin ovelus iskee jälleen. Jeeha! Tämä on täydellinen suunnitelma! Se kerkee! Täydellinen suunnitelma, tosi. Info, kompressor, tee jotain! Avaruuden hiekkalaatikolla ei ole tilaa kahdelle. Taistelemme viimeiseen asti! Syö valopalloja. Tulta! Noniin. Ota värennummi. Valmistaudu. Vuosisadan. Turpakäräjiin.